Kun te löydätte tämän kirjeen, löydätte myös minun tarinani. Olikohan äidillä suhde? Tällä lähistöllä sattuisi olemaan sellaista vanhaa, katettua puista siltaa. Haluisitko jäädä päivälliselle? Kukaan ei halua, että sä perännyt. Enkä mä halua, että sä lopetat. En tule koskaan katumaan, eikä pyytämään anteeksi tätä, mitä me koetaan yhdessä. Mä en saa olla edes vihainen. Kun sen mä oon imennyt jo äidin maidossa, että ei naiset tarvitse mitään. Te, pikkupojat, te saatte aina kaiken ajan ja tilan. Mä en voi esittää, että mä en tunne, mitä mä tunnen. Mä 4 päivää enää muuttanut mut lopullisesti. Tällaisen varmuuden saavuttaa vain kerran elämässään.